Hankkeen tarkoituksena oli lähteä muuttamaan vanhaa kirjastokulttuuria toimivammaksi ja nykyaikaa vastaavaksi. Tavoitteena ei ollut ainoastaan päivittää tiloja ja teknologiaa, vaan myös luoda kohtaamispaikka, joka vastaa asiakkaiden tarpeita ja kiinnostuksen kohteita. Hanke koostui seuraavista kokonaisuuksista: musiikin ja pelien elämys- ja oppimisympäristö, medialukutaitojen oppimisympäristö, lasten kulttuurikasvatusympäristö, koulutuksen ja työllisyyden tieto-, neuvonta- ja ohjausympäristö, nykyteknologian oppimisympäristö sekä etätyö- ja etäoppimisympäristö. Aluehallintoviraston myöntämän hankerahoituksen lisäksi Mäntyharjun kunta hyväksyi kirjastolle vuodelle 2023 investointivarausta 26 000 euroa. Tämä mahdollisti laajemman ja monipuolisemman tilojen uudelleenkalustamisen ja käytön. Yhteistyö eri toimijoiden kanssa oli keskeinen tekijä kehittämistyössä. Erilaisten osaamisten ja näkemysten yhdistäminen mahdollisti kokonaisvaltaisen lähestymistavan, joka edisti onnistunutta kehitystä. Hanke lähti hyvin käyntiin. Siis me lähdettiin suunnittelemaan erilaisia tiimejä erilaisten näiden ympäristöjen ympärille. Eli lasten kulttuurikasvatusympäristöä, omaa tiimiä ja sitten mediakasvatukseen omaa tiimiä ja etätyöympäristölle omaa. Et me saatiin vähän semmoisia asiantuntijoita näiden teemojen ympärille. Ja sitten tätä tietysti haastoi korona aika paljon, että sitten se toi siihen oman säväyksen siihen koko hankkeelle. Sitten jouduttiin vähän soveltamaan ja me lähdettiin sitten tekemäänkin, kun me oltiin ajateltu, että me lähdetään benchmarkkaamaan silleen näiden tiimien kanssa isosti, käydään eri kirjastoja läpi, katsoa, että mitä on tehty, niin me jouduttiin sitä suunnitelmaa sitten muuttamaan aika paljon. Ja sovittiinkin kyllä jo, me oltiin jo varattu linja-autoja ja muita, että me lähdetään toteuttaa sitä retkeä ja koululaisia mukaan, mutta sitten rajoitukset tuli niin koviksi, että me ei päästy. Ja sitten me tehtiin niin, että minä kävin joissain yksin ja sitten pienillä porukoilla Lahdessa ja Helsingissä tutustumassa. Ja sitten mä tein niistä semmoisia videoita, jotka havainnollisti sit näitä eri ympäristöjä, miten oltiin toteutettu ja saatiin sitten hyvin vinkkejä siitä. Ja kirjastossa kyllä innostuttiin tosi hyvin niistä ja ne antoi kyllä aika hyvää sysäystä. Mun mielestä ne oli ihan hyvä toimiva tapa siihen aikaan sitten tehdä sitä. Hankkeessa järjestettiin 3 kokeilevaa työpajaa XAMKin lehtori Laura Hokkasen johdolla. Työpajojen tarkoituksena oli nähdä uusia mahdollisuuksia, kokeilla uutta ja heittäytyä. Joo, mun semmoinen pedagoginen tavoite työpajoissa, mitä tässäkin hankkeessa toteutettiin, niin on se, että niissä jollakin tavalla mahdollistus tämmöinen sosiaalisen kirjaston edistäminen. Eli se, että kirjasto on se paikka, mikä kokoaa matalalla kynnyksellä ihmisiä yhteen. Ja sitten nykypäivänä myös tämä kirjaston sivistystehtävä on laajentunut mielestäni entisestään. Että se ei ole pelkästään se, että kirjastosta haetaan nopeasti kirjalainaa, vaan oikeastaan mitä kauemmin se ihminen jaksaa siellä olla, niin sitä enemmän se myös todennäköisesti kohtaa muita ihmisiä tai löytää sellaisia syitä tulla kirjastoon uudelleenkin, eli viettää aikaa siellä. Ja näissä mun työpajoissa tosiaan kokeiltiin 3 eri menetelmää tai oikeastaan tämmöistä teema-aluetta. Siellä oli musiikki kirjastossa, sitten oli mediataidot kirjastossa ja sitten oli tämmöinen kulttuuriympäristö, kasvatus kirjastoympäristössä. Ja näissä kaikissa lähdettiin sitten tekemään tällaisia pienimuotoisia harjoituksia, miten musiikkia, mediaa ja sitten kulttuurikasvatusta voidaan toteuttaa. No, työpajojen menetelmällisyys, niin siinä ensinnäkin haastaa usein se, että ihmisillä on monenlaisia ennakkoasenteita periaatteessa kirjastoakin kohtaan, mutta myös vaikka taidekasvatusta kohtaan, jos sanotaan, että nyt lähdetään työskentelemään taiteen parissa, niin ihmisten sellainen ennakkokäsitys on usein se, että he ei osaa mitään tai he ei ole riittävän luovia tai heillä on jostain jopa ala-asteajalta jotain traumoja, mitä sitä lähdetään purkamaan. Että mulle sanottiin silloin, että en ole hyvä tässä. Joten ensin täytyy tietysti lähteä lämmittelemään ihmisiä siihen, että he uskaltaa heittäytyä ja ymmärtävät, että siinä voi liikkua ihan sillä tasolla, kun itsestä hyvältä tuntuu. Ja menetelmissä yleensä parhaita on myös ne, että uskaltaa sitten myös ohjaajana lähteä kokeilemaan ehkä vähän semmoisia
lapsekkaitakin juttuja, tai puhun itse mielellään leikkisyydestä, mitä me aikuiset ihmisetkin tarvittaisiin kovasti. Eli semmoisia leikinomaisia, ehkä vähän hauskojakin juttuja, joissa sitten on yleensä aina semmoinen piilokasvattava, ellei ihan kasvattava merkitys, joka tulee sitten sen tekemisen lomassa otettua haltuun. Lapset on tosi tärkeä kohderyhmä kirjastoissa. Ensinnäkin ihan sen takia, että he tulee olemaan niitä tulevaisuuden lukijoita ja kirjastojen tehtävä on myös lukutaidon kasvattaminen ja innostaminen siihen lukemiseen. Lapset onneksi nykyään otetaan jo aika hyvin huomioon ihan tavallisina asiakkaina. Eli asiakkaina siinä, missä aikuisetkin, ja huomioidaan myös, että heillä on myös erityistarpeita. Eli ensinnäkin sitä, että lapset havaitsevat aika nopeasti, jos heitä kohdellaan vähempiarvoisina. Ja myöskin itse ajattelen niin päin, että tämmöinen osallisuuden ja kuulemisen näkökulmat onneksi nousseet kaikessa tämmöisessä päätöksenteossa ja kuntatoiminnassa esille. Eli se, että lapsilta kysytään, mitä he oikeasti itse haluaisivat. Ja sitten nähdään, että lasten ääni on ihan yhtä lailla demokratian kulmakivi, miten lapset haluaisivat nähdä tulevaisuuden maailman. Ja sen takia myös menetelmissä täytyy jollakin tavalla usein huomioida tämä kohderyhmä. Eli otetaan heidät arvokkaina asiakkaina vastaan ja kysytään myös heiltä näkemyksiä, mitä he haluaisivat tehdä. Kuitenkin aina itse haluan myös siihen huomauttaa, että ei pelkästään kysytä vain, että mitä haluatte tehdä, vaan uskalletaan lähteä kokeilemaan myös sellaisia menetelmiä, mistä sillä kohderyhmällä ei välttämättä vielä ole tietoa, haluaako he niitä. Eli he voisivat positiivisesti yllättyä myöskin, että vaikka itse olisi tällaista lähtenyt tekemään, niin tämähän olikin hauskaa. Ja se voi olla myös se sivistyksen äärelle vieminen. Lähtötilanteena oli hyvin perinteinen musiikkiosasto. Tarjolla oli äänikirjoja, C-kasetteja, nuotteja, CD- ja DVD-levyjä. Pelinurkkauksessa puolestaan oli tarjolla PlayStation ja lainattavia pelejä. Lähdettiin luomaan avointa musiikin kuunteluympäristöä. Asiakkaille on mahdollista lainata kuulokkeet omien laitteiden musiikin kuuntelua varten. Hankkeen sivutuotteena syntyi Retronurkkaus, joka tukee avointa ympäristöä. Entisestä digitointitilasta muokattiin musiikkistudio, jossa voi äänittää ja editoida nauhoituksia. Kirjastossa on saatavilla lainattavaksi myös tabletteja musiikin luomista varten ja erilaisia soittimia, kuten sähkökitara ja ukulele. Musiikkistudiota on suunniteltu käytettäväksi opetukseen sekä vapaa-ajan harrastuksiin. Tilan varaaminen tulee olemaan mahdollista myöhemmin tiimijärjestelmän kautta. Joo, eli mä olin suunnittelemassa tätä musiikkioppimisympäristöä Mäntyharjun kirjastoon ja sanoisin, että hyvin semmoinen monipuolinen tehtävä ja hirveän mielenkiintoinen tehtävä myös. Ja jos miettii sitä, minkälaisessa yhteistyössä olen saanut tehdä tätä, niin sanoisin, että kaikki on halunneet auttaa ja olleet tosi kiinnostuneita tästä projektista, että mitä musiikkia tai miten musiikkia voisi opiskella tai miten musiikista voisi oppia kirjastossa ja miten jokainen voisi omalta tasoltaan tai taholtaan sitten oppia musiikista kirjastossa, niin olen saanut kyllä kaikkea hyviä vinkkejä ja ehdottomasti apua täällä kirjastossa, että tosi hyvä porukka on ollut tekemässä. Joo, tämä kysymys on hauska, koska mä en ole mikään aktiivi kirjaston käyttäjä ollut aikaisemmin, että itse olen tällainen opettaja, jolla on hankalaa lukea. Mutta sitten toisaalta olen löytänyt omat keinoni siihen lukemiseen. Ja mä luulen, että on paljon sellaisia kirjastokäyttäjiä, jotka haluaisi löytää oman tiensä kirjastoon. Ja myös tässä musiikkiaihealueella on sitten tosi paljon pohtinut sitä, ehkä semmoista erityisoppimista ja myös sitten eri taitotasoja ja semmoista kiinnostusta, että miten tavallinen tallukka, niin kuin minäkin, voisi kiinnostua kirjastossa. Näen yhteistyön tulevaisuudessa tosi hedelmällisenä ja koen, että tätä yhteistyötä on nyt jo ollut tosi paljon. Itse opetan
monitahoisesti lukiossa, yhtenäiskoulussa ja kansalaisopistossa. Ja mulla on tosi paljon erilaisia oppijoita ja oppilaita ja ryhmiä ja koenkin, että kirjasto on semmoinen helppo paikka, mihin voi tulla ryhmien tai yksilöoppijoiden kanssa. Ja ehdottomasti näen mahdollisuutena vaikka tulla muskaria vetämään tänne tai musamaalausryhmää tai studiotyöskentelyä tai mitä nyt ikinä, konsertteja, uusia kursseja. Ja lisää vaan varmasti tulee ideoita koko aika asiakkailta ja muilta. Hankkeessa luotiin yhteisöpalapeli, johon sai osallistua kaikenikäiset. Tarkoituksena oli luoda kuva teemalla Meidän Mäntyharju. Osallistujat lähettivät kuvia ja näiden pohjalta valmistettiin palapelit, joita sai vapaasti koota kirjastossa. Peliympäristöä kehitettiin yhteistyössä Pelaa-hankkeen kanssa ja vanhasta mediapajasta muokattiin pelitila. Tilaan siirrettiin myös nuorille suunnattu kirjallisuus. Mediapaja perustettiin kirjastoon kesällä 2020. Sitä ennen tila toimi käsikirjastona ja hiljaisena tilana. Lisäksi tila oli kansalaisopiston mediaopetuksen käytössä sekä kokoustilana. Hankkeen puitteissa kehitettiin ja testattiin avointa oppimisympäristöä medialukutaidon edistämiseksi. Käytimme Seppo-pelialustaa oppimisalustana, joka tarjoaa vuorovaikutteista ja osallistavaa oppimiskokemuksia. Yhteistyössä koulun ja nuorisopalveluiden kanssa toteutettiin Vaikuta-päivä, jonka keskiössä oli medialukutaito. Tapahtumassa osallistujat saivat käytännön kokemuksia ja tietoa medialukutaidon kehittämisestä. Vaikuta-päivän innoittamana perustettiin kansalaisopistolle Aktiivinen nuori vaikuttaa -kurssi, jonka määrä alkaa vuonna 2024. Lisäksi hankimme kirjastolle elokuvalisenssin, joka mahdollistaa kirjastokinotapahtumien järjestämisen. Tämä lisää kirjaston monipuolisuutta ja tarjoaa yleisölle mahdollisuuden osallistua elokuvaelämyksiin kirjaston tiloissa. Ehkä se näyttäytyi silleen, että koulussa sitä pienesti toteutetaan jollain tavalla, että siellä on yksittäisiä opettajia, jotka joitain pieniä asioita toteutti siellä koulussa, mutta sitten kun keskusteltiin siinä tiimissä, kun medialukutaitoa lähti edistämään, niin kävi aika nopeasti ilmi, että siinä ei ole kauhean hyvää suunnitelmaa ja sitä pitäisi tehostaa ja ehkä silleen, että se olisi läpileikkaava ja kaikki kävisi tietyt asiat. Ja lähdettiin sitten erilaisia medialukutaitopolkuja katsoa medialukutaitoseura vai mikähän, en nyt muista nimeä, mutta siis paljon materiaalia löydettiin ja sitten me lähdettiin tekemään semmoista peliä, vaikutapeliä tänne Mäntyharjulle, johon osallistui kaikki yläkouluikäiset ja sitten meillä kirjastolla toteutettiin sitten siihen sisältöä ja sitten toisena oli meillä tämmöinen nuorten tai nuorille semmoinen ryhmä, josta he oppisivat vaikuttamista eri tavoin, niin siinä käytiin myöskin, että meillä oli kirjastosta sitten tätä medialukutaitoa pitämässä siihen oman osion ja siitä tulikin sitten tämmöinen pysyvä kurssi myöskin, Aktiivinen nuori vaikuttaa. Siinä on kyllä vieläkin työtä mun mielestä ja mä ajattelen, että ehkä se miten tätä kannattaisi lähteäkin käsittelemään jatkossa, niin miettii, että miten meidän nuoret vois sitä medialukutaitoa ja mediakasvatusta viedäkin meidän vanhemmille ja aikuisille, koska mä ajattelen, että siellä vielä isommat puutteet on, mutta että valmista ei varmasti vielä tullut, mutta hyviä kokeiluja ja semmoista, mitä pystytään vielä jatkossakin kehittämään. Ja tiivistää sitä yhteistyötä koulun kanssa. Tässä on hirveän hyvin on nähnyt, että miten kirjasto ja koulu on lähtenyt tekemään yhteistyötä, niin siinä on niin paljon hyvää hedelmäpohjaa nyt, että varmasti vielä kehittyy tämä kokonaisuus. Entinen lastentila oli hyvin perinteinen ympäristö, jossa lapsille oli tarjolla runsaasti kirjallisuutta. Tilassa myös pidettiin harvakseltaan satutunteja. Tila oli staattinen eikä mahdollisuuksia luovaan ja mielikuvitukselliseen leikkiin juuri ollut. Lastentilaa muunneltiin avoimeksi ja tilavaksi. Aiemmat suuret veturin hyllyt vaihdettiin vaunuihin, mikä tukee lasten omatoimisuutta. Veturin vaunuihin on koottu teemoittain lasten kirjallisuutta. Tilaan rakennettiin esiintymislava, joka taustaa koristaa liitutauluvuoristo, luoden lapsille inspiroivan ympäristön luovuudelle ja leikille.
Aikuisten työpajassa valmistettiin ja lahjoitettiin kirjastolle rekvisiitta-arkku, joka sisältää viittoja, päähineitä ja muita tarvikkeita. Myös lastenteatteri lahjoitti asusteita ja muita materiaaleja arkkuun. Rekvisiitta-arkku on vapaasti leikkijöiden käytettävissä, tarjoten mahdollisuuden mielikuvitukselliseen leikkiin. Kirjastossa järjestettiin myös erilaisia tapahtumia yhteistyössä Mikkelin musiikkiopiston sekä lastenteatterin kanssa. Eli me siis vuosi sitten joulukuussa me järjestettiin lapsille sellainen satuhetki, jossa lapset pääsi sitten eläytymään satujen maailmaan, seikkailemaan mukana siinä sadussa. Oli myös vähän musiikkia ja tanssillista osallistamista lapsille. Sitten viime keväänä me pidettiin lukioikäisille antiikin kreikka-teemaista pakopeliä, jossa he pääsi ratkaisemaan sitten Minotauroksen labyrintin arvoitusta ja yrittämään päästä sieltä pois. Ja sitten kesällä oli lapsille sellainen osallistava satuhetki, toinen missä lapset pääsi merirosvoina seikkailemaan ja sitten myös päättämään osittain, että mihin suuntaan tarina menee. No hyötyähän tästä on ollut se, että lapset ja nuoret on jollakin tapaa ainakin päässeet sitten tutustumaan teatterin maailmaan ja ehkä oppineet vähän itseilmaisua ja luovaa ajattelua. Ja sitten se on ehkä voinut jollekin sytyttää sitten jonkinlaisen kipinän myös sinne teatteriharrastuksen pariin. No esimerkiksi just näitä satuhetkiä ja pakopelejä voisi aina välillä järjestää samalla kaavalla tai sitten vähän uudistaa kaavaa ja teemoja. Sitten voisi myös noita meidän lapsi- ja nuorisoteatterilaisia osallistaa mukaan, että ottaa niitä mukaan osana niiden sitten taiteen perusopetuksen opintoja sitten näihin satuhetkiin ja muuhun. Yhteistyötä varhaiskasvatuksen kanssa pidettiin tärkeänä. Lapsille pidettiin muun muassa draamallisia satutuokioita. Hankkeen sivutuottajana yhteistyöstä syntyi myös mininäyttelytilat, joihin pienet taiteilijat saivat omia taideteoksiaan esille. No yhteistyö on ollut ihan äärettömän luontevaa, niin kuin se on ollut aikaisemminkin mun mielestä. Ja sujuvaa ja semmoista niin kuin muuttokatonta. Musta kaikkein mukavinta tässä on ollut se, että me on voitu heitellä ideoita puolin ja toisin. Me niin tartutaan hyvin herkästi toistemme täkyihin. Ehkä se justiinsa, että se on ollut helppoa ja mukavaa. No, tää on vähän vaikea kysymys. Ehkä nuo asiakkaat on tuolla nämä lapset, jotka osais kertoa, mitkä on ollut merkittävimpiä heidän kannaltaan. Mutta ehkä jos mä ajattelen tästä näin, niin ehkä se, että siellä saa tehdä äänekkäämmin kaikkea, ei olla enää siinä vanhassa ajatuksessa, että kirjastossa pitää olla hiljaa. Vaan että siellä voi touhuta, pelata, siellä on paljon erilaisia materiaalia nykyään ja sitten ehkä se mininäyttelytila, joka tuli sinne, niin se on mun mielestä myös sellainen, että pystyy pienemmälläkin panoksella tekemään sitten vaikka lasten kanssa sinne taidetta. Ne on ehkä semmoisia isoimpia, mitkä nyt tulee mieleen tästä niin kuin mun näkökulmasta. Lapsilta voisi tulla ihan erilaisia vastauksia. No mahdollisuuksiahan meillä on ihan hirveästi. Niin kuin tuossa alussa sanoin, että meillä niitä ideoita lentää puolin ja toisin, niin mä toivon, että se jatkuu edelleenkin, että meillä on mahdollisuus myös niitä vie eteenpäin. Yksi asia on se kirjastopolku, varhaiskasvatuksen kirjastopolku, joka varmaan otetaankin työn alle tässä näin, niin se on sellainen lisää niiden kaikkien muiden, mitkä jo toteutuu. Eteiskirjastohan meille on toteutumassa, se on sellainen tulevaisuuteen liittyvä. Ja sitten tietysti toivon, että ne kirjakahvilat jatkuu meillä edelleen, jotka on jo olleetkin tässä näin. Ja mitä mahdollisuuksia siinä on, niin kyllä mun mielestä mahdollisuuksia on vaikka mihinkään, jos vaan niin kuin
meillä on aikaa ja resursseja siihen, mutta esimerkiksi kun mä ajattelen niin kuin huoltajien osallistamista ja sitä mahdollisuutta ja sen niin kuin huoltajien ja lasten lukuharrastuksen lisäämisen mahdollistaminen on mun mielestä tosi tärkeä asia. Ja ylipäätään niin kuin lukemisen merkityksen tai pelaamisen merkityksen korostaminen. Ja sitten niin kuin meidän varhaiskasvatuksen näkökulmasta niin ehkä vuorohoitopedagogiikan tukeminen, koska silloin pystytään paljon enemmän tekemään erilaisia asioita, lukea, pelata, etsiä tietoa kuin isomman lapsiryhmän kanssa. Ja sitten yksi mikä ajatus voisi olla, niin erilaisten koulutusten ja hankkeiden niin kuin yhteiskäyttö, yhteistyön tekeminen koulutuksissakin. Lukeva vaka pilotti esimerkiksi oli hyvä esimerkki siitä, että sitä voisi niin kuin lisätä vielä enemmän sitä kirjaston ja varhaiskasvatuksen näkyvyyttä. Kunnan asiointipiste siirrettiin kirjastolle helmikuussa 2021. Mäntyharju on osana työllisyyden kuntakokeilua. Tämä muutos liittyy laajempaan tavoitteeseen parantaa kuntalaisten palveluiden saatavuutta ja tehostaa resurssien käyttöä työllisyyden edistämiseksi. Hankkeessa tehtiin yhteistyötä työllisyyskoordinaattorin ja ESEDUn kanssa. Hankkeessa kokeiltiin pienimuotoisia pop-up-tapahtumia, joilla pyrittiin saavuttamaan erilaisia ja toimivia ratkaisuja työllisyystavoitteiden saavuttamiseksi. Hankkeessa suunniteltiin 3D-tulostuksen integroimista yhteistyössä koulun ja kansalaisopiston kanssa. Kansalaisopistolle on suunnitteilla 3D-kurssi, jonka avulla pyritään tarjoamaan osallistujille mahdollisuus oppia ja harjoitella 3D-tulostuksen perusteita. Lisäksi tulevaisuudessa järjestetään kaikille avoin pop-up-tapahtuma, jonka tarkoituksena on tarjota mahdollisuus laajemmalle yleisölle tutustua tulostukseen. Hankkeessa entinen työhuone muunnettiin kohtaamoksi, joka on suunniteltu palvelemaan etätyöskentelyä sekä toimimaan pienimuotoisena kokoustilana. Kohtaamon kalusteet ovat joustavia, siirreltäviä ja muokattavissa tarpeiden mukaan, mahdollistaen monipuolisen tilankäytön erilaisiin tarkoituksiin. Tulevaisuudessa tavoitteena on liittää tila TIM-järjestelmään, jotta se olisi helposti varattavissa eri käyttäjille ja käyttötarkoituksiin. Tämä mahdollistaa tehokkaan ja monipuolisen kohtaamon hyödyntämisen erilaisissa työskentely- ja kokoustilanteissa.